yleisö! Tervetuloa kelkkamessuille Aurora Powertrainsin uusien tuotteiden lanseeraukseen. Mä olen Matti Outiniemi, yhtiön toimitusjohtaja ja yksi perustajista. Moottorikelkkailun sähköistä muutosta ei tarvi enää odottaa. 5 vuotta sitten esittelimme ensimmäisen konversiosähkökelkkamme, joka pohjautui polttiskelkan runkoratkaisuun. Se asetti merkittäviä rajoituksia komponenttien sijoittelulle, akkukapasiteetille, oli painava ja painopisteen säätö oli vaikeaa. Se oli kuitenkin hyvä kehitysalusta tälle meidän uudelle, ilman kompromisseja suunnitellulle sähkökelkalle. Olkaa hyvä. Hyvä yleisö. Tässä on E-Sled Aurora. E-Sled Aurora on usean vuoden kovan tuotekehityksen tulos. Olemme hyödyntäneet tuotekehityskelkoilla ajetut 100 000 kilometrit ja 1000 asiakaskokemukset sen kehitystyössä. Auroran toimintasede on 100 kilometriä isoimmalla 21 kilowattitunnin akustolla. Modulaarinen akusto on kokonaan meidän omaa suunnittelua ja akusto on esillä tuossa infotiskin edessä. Siinä on integroitu vastuksin toteutettu lämmitysjärjestelmä ja ulkoinen nestejäähdytys mahdollistaen suuren jatkuvan tehon ottamisen akustosta. Suurimmalla 21 kilowattitunnin akustolla varustetun kelkan paino on vain 270 kiloa ja pienimmällä 7 kilowattitunnin akustolla paino on vain 200 kiloa. Sähkökelkan huippunopeus on 120 kilometriä tunnissa. Sähkökelkan ominaisuudet ovat säädettävissä ohjelmallisesti. Esimerkiksi safaritoimintaan voidaan asettaa turvallinen kiihtyvyys ja rajoitettu huippunopeus. Lisäksi opas näkee omalla näytöllään safarilla olevien muiden kelkkojen sijainnin. Ja kuten varmaan huomaattekin, etujousitus on suunniteltu poikkeavalla tavalla ja patentoitu ratkaisumme on mahdollinen vain sähkökelkoissa. Lisäksi ajomukavuus on erinomainen kelkan totellessa kuljettajaa tarkasti etujousituksen geometrian ansiosta. Ja tässä telatunnelin päällä voitte nähdä meidän kehittämään patentoidun komposiittirakenteen, joka keveydestään huolimatta jäykistää kelkan rungon ja ottaa ajonaikaiset voimat vastaan. Näiden lisäksi kelkassa on paljon muitakin patentoituja ominaisuuksia, joista kerromme mielellämme lisää. Tervetuloa kysymään meiltä lisätietoja sähkökelkkamme tekniikasta. Ja lopuksi haluan kiittää koko tiimimme puolesta, perheitä ja läheisiä, että olette jaksaneet olla meidän tukena matkan varrella, yhteistyökumppaneita, rahoittajia ja kaikkia muitakin, kenen nimen nyt tässä on mainita. Ilman teitä kaikki tämä ei olisi mahdollista. Niin. Ja tosiaan kelkat ovat nyt tilattavissa ja toimitukset alkavat joulukuussa. Kiitos! Kiitos!